Moro, mun nimi on Loposen Jukkis, ravipelaaja, videontekijä, myyntimies, you name it. Ja raveissa tosiaan mua on aina kiinnostunut se, että kun jalkapalloottelu kestää 90 minuuttia ja lätkäottelu kestää pari tuntia, niin tässä pääsee vartin välein aina vetämään uutta betsiä. Ja pysyy se mielenkiinto silläkin tavalla, että jos ensimmäinen veto menee väärin, niin pääsee aina kokeilemaan vähän lisää. Se tietysti peliongelmaiselle se voisi olla huonokin yhdistelmä, mutta jotenkin on pinnalla pysytty tässä kuitenkin. Yes. Eli tänne Totohalliin tullaan, tuossa on kaksi vaihtoehtoa. Sä voit joko täyttää lapun, mä Henkko tykkään ja myöskin suositella aloittelijoille, niin mennä suoraan heittämään läppää noitten ihania Toto myyjien mimmien kanssa, koska ei tarvitse opetella mitään lapun täyttä, jos voit mennä suoraan kysymään, että miten tämä homma toimii. Moikka! Saisko vetää Totoa? Vetää sen lähtöön 3 voittajaa numerolla 9. Pistetään 20. Ei muuta, kiitos. Criminal Jack tuohon kato haetaan. Se on on nimet kriminaalilta kriminaalille. Syystä, että siihen tulee hirvittävän kova avaus, jonka jälkeen tämä numero 19 toiselta radalta paraskuntoinen hevonen niin korkkaa lopussa kaikki. Mitenkäs joku, joka ei tunne Totoa ja haluaisi testata sitä, niin mitenkähän kannattaisi lähestyä aihetta? No ilman muuta on pari semmoista asiaa, mitkä on niinku ihan selkeä asia, on ensimmäisenkin tuo Fintoton porukkapelit. Että sä voit osallistua, ostaa pienen osan, vaikka vitosen lapun, osan lapusta, tietämättä raveista mitään, ja päästä sitten pikkuhiljaa sinne mukaan pienellä rahalla ja oppia näitä juttuja. Ja sitten jos tuut tänne paikan päälle, mikä aina kannattaa tulla haistelemaan tunnelmaa, niin täällähän voi kysyä ihan keltavaa, että mitä tässä kannattaisi betsata tai miten näitä lappuja täytetään, että lähtien noista Toto-myyjistä ihan kaikkiin faneihin, ketä täällä on kentällä, niin kaikki kyllä mielellään auttaa, että kyllä täällä on semmoinen hyvä yhteishenki. Tässä on paljon enemmän semmoista työtä tehtävänä ja muuttujia, mitä ei oikeastaan voi tietää muuten kuin kokemuksen kautta ja sitten opiskelemalla. Esimerkiksi kun hevosta ei osaa puhua ollenkaan, että niiltä ei voi kysyä, minkälainen päivä sulla on tänään ja miten toi sadekeli sopii sulle ja haluatko sä kengät jalkaa vai et vai miltä kaviot tuntuu. Et just se on siinä mun mielestä eroa monista muista betsauslajeista. Suurin potti nyt lauantaina. 4 päivää sitten tuli yksi suurimmista potista, 62 000. Se meni meidän kaveriporukalle ja yksi osa meni jopa niin kuin ihan yleiseen jakoon. Ja kyllä me Vermossa kerran saatiin Finlandia-päivän, oliko 2008, niin reilu 90 tonnia. Sekin oli kaveriporukalle. Semmoisia mukavia pieniä nousuja. Päässä on reissurahaa saanut, sitä aina päässyt vähän toteuttaa itseä tuonne maailman ääriin. Oliko tollaisia summia vaaditaan panokseksi? Silloin Finlandia-päivänä Vermossa me lyötiin 30 euroa mieheen, 150 lappu viiteen Pekkaa. Ja nyt viime lauantaina me tehtiin yli 1000 euroa hajotusjärjestelmä, mutta sitten siitä kaverit osti 50 osuuksia ja joku osti 100 osuuden. Ja että se on nyt hyvä, kun on tuo porukkapelisysteemi, sinne pääsee mukaan pienelläkin rahalla kuitenkin hyvin potentiaalisiin isoihin summiin. Ensi vuonna muuten on sen verran, tai sisäpiiritietoja, että Jaajo on järjestämässä Elitoppet-risteilyä. Jos haluaa ravitarinoita kuulla tai olla tekemässä, niin sinne kannattaa lähteä kyllä messiin. Mä lähden ihan varmasti. Kolmannesta lähdöstä käyntiin Toto 65. Se on hevari lähtö. Ryhmä Alemiperisille 1609 metriä lähdöstä on poissa numero 8 Red Diamond Via. Have a nice day jatkaa kärjessä. 4 MT Frida seuraa. 5 Carlos Arenta on hakenut paikan kolmannesta sisältä. 4 sisällä 1 Rive Crowder. Toista rata ensimmäisenä 6 Arctic Film Star, kun tallikaudetta mennään 800 metriä matkaa maaliin. Arvotaan loppu suoralle. Ja 9 Criminal Jack myllyttää numero 6 Arctic Film Star, kun 100 metriä matkaa maaliin. 9 Criminal Jack siirtyy kärkeen. Sitten 6 Arctic Film Star on sisällä kakkosena, mutta 4 MT Frida kiri hyvin. Kiri kakkoseksi. Kolmannesta on tiukempi. Ykkönen on 9, Criminal Jack. Niin, Criminal Jack otti ihan odotetun voiton. Liian kova alkuvauhti ja lopussa helposti ohi kaikista. Voittaja kerran on 3,2 ja 20 panokseen. Eli 45 euroa tuli nettovoittoa. Pitää olla tyytyväinen. Olisi voinut vähän enemmänkin voittaa, mutta niin aina. Tästä jää pikkusen hampaankoloa ensi kertaa varten. Ja
tsemppiä kaikille pelaajille sinne himaan.